Kilpailuissa katosi. Nimi unohtui ja mikä me on tämä kompas. Lähdön jälkeen kengän nauhan varmaan aukesi. Kahtoo katsahdin, silpale päässä virtaa. Oido vate, voimmeko me Suomesta tanssivalle? Oot sä rampuri, voit sammuttaa, jos humpa alkaa olla. Heilon reunan piikkilankaan housut repeä. Seistakin siinä, toinen lissi kirjoitus. Ihmismyynnin tekoa, vaan suuhun haukesi. Vaan jostain humpaan tuulen, sinne kuuluu niin mä luulen. Oi rouate, voimmeko me Suomesta tanssivaakkerille? Oot sä rampuri, voit sammuttaa, jos humppa alkaa olla. Oi rouate, voimmeko me Suomesta tanssivaakkerille? Oot sä rampuri, voit sammuttaa, jos humppa alkaa olla. Halonen! Vittu, ihan mahtavahan tää on. Jälleen kerran viimeinen kappale tulossa. Vittu, sä oot kyllä tylsä. Koko ajan viimeisen. Vaihdetaan paikkoja. Mikä? Vaihdetaan paikkoja. Kappaleelle on jääkärihumppa. Joo, jäytyy juoja. Ihan pieni hetki. Tää on niin vanha, että me näen edes sitä silmitä. Ei mitään mielikuvaa. Hyvät mielikuvat on tästä. Jumalauta, jääkärihumppa se tarjoaa. Jääkärihumppa. Ja se lähtee nimittäin näin. Nyt on valmis. Sä niivistä lihat, kun hautasi näin.
Kiitos, hyvää yötä. Kiitos, mahtavaa. No, viimeinen kerta. Onko nyt hyvä? Onko nyt hyvä? Ja sitten vielä päähän. No, vielä kerran. Syöpi vaan. Sanos vielä. Syö as. Se on syötävä nyt joka kakkara. Syö ite. Mitä? Syö as. Se tuli nyt pasku. Jumalauta perkele. Syö as. Viimeisen kerran sinä minulle semmosia syötä. Katse kihveli siihen ja alat kävellä. Äläkä tule takas. Entäs me lähden? Lähettä sinä kun on pakko. Ei oo valinnan varraa saada. Ei oo muuten ensi kerta kun laittaa pitkin tietä. On viimeinen on. On viimeinen on. On viimeinen on. Syö askas. Terve vaan Turvennuija. Naapuka lähtee Helsinkiin. Terve vaan Turvennuija. Naapuka lähtee Helsinkiin. Voinko antamaan vauhti? Tuleanisat turpa. Voinko antamaan vauhti? Syö askas. Syö askas. Syö askas. Otto. Sano äitille terveisiä. Enpä sinä lähde. Suotan nää. How everybody say about the bed.